ja sitten aivan kohta 30 minuuttia. Jotakin vähän normaali. Litranen juoma ilmeisesti. Sitten joku herkkusieni hamburilaan. Tässä alkaa pikkuhiljaa tuota voiton puolella olemaan. Tuosta kohtaa lähtee meikän lento. Pitkä on käytämättä. Fuck yeah, nyt ollaan tuota Groon. Hotelli etsitään seuraavaksi tuonne vesisateeseen. Aivan paska sää, mutta semmoista. Ei ihan heti päästä. Kospilen oli joku tämmönen majapaikka tai vastaava tuota, niin sehän alkoi epäilee heti, että minä joku hupi. Semmosta pääsin kuitenkin maahan ilmeisesti nyt, ja nyt pitää vielä mennä yhden tarkastuksen läpi. Selkkemiä, kun on pihalla vesistössä, ulkona on 25 lämmintä, ei nyt hirveästi, mutta kello on toisaalta 2 yöllä tällä hetkellä. Saman tien iskin vähän todellisuus naamalle. En ole mitään niin varan juttuja enkä mitään, niin tuota... Taksikuskit tulee tuota väkisellä silleen, että lähde kyytiin, katsellaan paikkoja. Mulla ei ole rahaa, tai on visalla, mutta mielellään lähtisi tuota visaa vinnuttaa siinä. No, eiköhän tästä jotakin nyt keksitä. Tässä on varauslippu ja tässä on avain. Voi mahoton, kun näette minkälaiseen luksuspaikkaan tuli. Kato ihan tuulet ja kaikki. Televisio. Mikroauto uuni ja ti. Tuosta menee. Ai saakeli. Tätä laitosta minä menen kyllä ihan heti ekana testaamaan. Voin sanoa, että suihku maistuu pikkusen hyvältä tämmösen hikipaskan rykelmän jälkeen. Huhhuhhuhhuh. Ja täällähän saa polttaa tupakkaakin sisällä. Voi vitsi, mikä mästä. 5x5. Yes, yes. Ritari Pera.